Hei, mä olen Peltokorven Terhi. Olen keskustan eduskuntaryhmässä sivistys- ja sosiaalipolitiikan asiantuntijana ja olen ollut mukana tässä keskustan koulutuspoliittisen vision valmistelussa, muun muassa sihteeryhmässä sitä työryhmätyötä. Sä oot ehdokkaana eduskuntavaaleissa ja minkälaisia sun koulutuspoliittiset tavoitteet, Mikko, nyt kevään eduskuntavaaleissa on? No, mulla on ihan semmoisena pääteemana on se, että koko Suomi kukoistamaan, ja siihen liittyy tietysti tärkeänä osana koulutus. Että ajatuksena on, että kaikkien koulupolku saataisiin kuntoon. Ja sitten toisena, että yrityskasvatusta olisi ihan eskarista yliopistoon koko koulupolun varrella. Ja se koulupolkuhan lähtee ihan sieltä varhaislapsuudesta ja minullakin on ensimmäiset muistikuvat sinusta ihan sieltä leikki-ikäisestä lähtien. Olet vähän minua vanhempi, mutta muistan, kun me oltiin siellä teidän lapsuuden kodin naapurissa Serkkulassa kylässä ja siellä niin näki poikia juoksevan metsikössä. Joo, kyllä sitä paljon leikittiin ja mä ajattelin, että siellähän opittiin niitä sosiaalisia taitoja jo siellä, kun rakennettiin majaa metsään. Ja joo, keskustan koulutuspoliittisessa visiossakin niin on ihan kirjattu sillä tavalla, että on sitten kotihoidossa tai varhaiskasvatuksessa lapsi, niin leikki on lapsen työtä ja lapsi oppii paljon leikkimällä. Kyllähän se perusta luodaan siellä varhaisessa lapsuudessa ja kyllä mä näen myöskin sen, että kun se perusta on kunnossa, niin sitten saa niin kuin hyvän lähdön sille koulupolulle. Ja yksi tavoite tietysti olisikin, että kukaan ei putoaisi. Juuri, ja siihenhän keskustan koulutusvisiossa pyritäänkin, että juuri sieltä varhaislapsuudesta lähtien. Että keskusta esimerkiksi on lanseerannut tämmöisen pienten lasten koulukäsitteen. Eli siinä puhutaan siitä, että ne varhaiskasvatuksen vuodet ja varsinkin sitten se esikouluaika ja ne ensimmäiset kouluvuodet, niin sitten niin ottaisiin tiiviimmäksi kokonaisuudeksi ja huolehditaan siitä, että jokainen saa riittävät edellytykset niille myöhemmille opinnoille niin peruskoulussa kuin sitten edelleenkin. Joo, tuo sopii kyllä tähän mun ajatukseen tosi hyvin, koska itse olen tehnyt töitä kansanopiston rehtorina ja nuorten kanssa ja tavallaan työnä on ollut se nivelvaihe. Niin minusta on hienoa se, että tässä keskustalaisessa ajatuksessa on tämä, että kaikki se koulupolun kohdat katsotaan ja että kukaan ei sieltä missään vaiheessa putoa. Ja sitten puututaan riittävän varhain, että sitten että se korjaavat toimenpiteet tulee aina niin kalliiksi. Ja jotenkin näkisin, että jokaisesta pitäisi sen koulupolun varrella löytää ne vahvuudet ja onnistumisen kautta ihminen vahvistuu ja sitten löytää se lahjakkuutensa ja sitten se oma ala ja omat työt ja niin kuin paikka yhteiskunnassa löytyy. Joo, ja keskustan visiossa niin on linjattu juuri siitäkin, että kun tuossa aikaisemmin puhut siitä, että kukaan ei tippuisi ja kukaan ei syrjäytyisi, niin siellä on sitten yläkoulun puolella, niin peruskoulussa niin ajateltu sitä, että siellä olisi semmoisia tsekkauspisteitä, missä katsottaisiin, että jokaisella alkaa olla ne riittävät valmiudet. Et tartutaan jo aikaisemmin kuin vasta siellä 9. luokalla, kun aletaan päätellä peruskoulua. Sitten olisi ne jatko-opintovalmiudet joko sitten lukioon tai ammatilliseen oppilaitokseen. Ja myös siihen, että nämä ammatilliset ja lukio-opinnot voitaisiin ehkä nykyistä paremmin jopa nivoa yhteenkin. Jokaiselle niin omien tarpeiden mukaan. Joo. Kyllähän koulujen yhteistyö on tietysti erityisesti tuolla harvaan asutulla seudulla tärkeää, että saadaan pidettyä ne koulut riittävän lähellä koteja, ettei tarvitsisi lähteä liian aikaisin kotoa pois, koska siellä voi tulla ne elämänhallinnan vaikeudet ja uudet vaikeudet myöskin. Niin kun perusopetuksen ja lukion ja ammattikoulun opettajat tekee aidosti yhteistyötä ja voidaan niin kuin jakaa sitä osaamista, niin silloinhan voidaan pienempiäkin yksiköitä sitten tämän verkostoitumisen kautta säilyttää. Kyllä, se on juuri näin. Ja sitten etäopinnot, digitalisaatio mahdollistaa sen, että voidaan yksittäisiä opintokokonaisuuksia tai kursseja ottaa sitten myös muualta, että jos oma oppilaitos ei järjestä niitä. Mutta keskustalla on tosi tärkeää tämä saavutettavuus, juuri se, että kaikkialla Suomessa on mahdollista suorittaa opintoja. Ja sitten tuo mietityttää myöskin, että jokainen sitten saisi sellaiset valmiudet, että
selviää siellä tulevaisuuden työelämässä, kun ei ole osa ammateista häviää ja sitten myöskin muuttuu ja työ voi olla palkkatyötä ja yrittäjyyttä ja myöskin projekteja. Ja teillä on kansanopistossa hienoja projekteja ollut juuri tässä, että niitä monenlaisia työelämävalmiuksia kasvatetaan nuorilla. Joo, ja niitä pitäisi samantyyppisiä taitoja sitten oppia ihan koko koulupolun varrella. Että se mun yrittäjyyskasvatuksen ajatus Eskarista yliopistoon on juuri sitä. Joo. Ja se on, ei pelkästään, me ei tarvitse ajatella, että joka ikinen lapsi ja nuori ryhtyy tulevaisuudessa yrittäjäksi, mutta semmoinen asenne siihen omaan työhön, että minä voin myös kehittää omaa työtäni ja se koituu koko työyhteisön hyväksi sitten myös se semmoinen yrittäjyysasenne siinä mielessä, niin se varmasti antaa semmoisenkin valmiuksia. Kyllä. Että ne on tavallaan semmoisia tulevaisuustaitoja. Joo. Että jotenkin kyllä koulutus on niin tärkeä asia, että kyllä siihen pitää satsata. Joo. Sitten keskustan koulutuspoliittisessa visiossa pidetään tosi tärkeänä sitä, että me ei muodosteta myöskään semmoisia pussinperiä. Eli meillä pitää voida aina jatkaa opintoja eteenpäin. Ja monihan saattaa olla, että on välissä työelämässä ja voi kokeilla yrittäjyyttä ja voi olla toisen palveluksessa tai vaikka yhdistää niitä yhtä aikaakin, mutta sitten haluaisi lähteä jatko-opiskeluun ja suorittamaan myös. Ja sitä pidetään tärkeänä, että kaikilla on mahdollisuus, ja niin kuin tuossa aiemmin viittasit, niin maksutta suorittaa myös niitä jatko-opintoja. Ja vaikka sinne tohtoriksi asti, jos se itseä innostaa. Ja jotenkin, että kaikenlaista osaamista ja oppimista arvostetaan, että tarvitaan käytännön tekijöitä ja tarvitaan tohtoreita. Ja vielä kun nämä käytännön tekijät ja tohtorit saadaan yhteistyöhön vaikka yhteisen yrityksen kautta, kyllä, niin silloinhan alkaa tapahtua. Juuri näin, saman pöydän ääreen ja koko, kehittämään. Niin, ja koko Suomi kukoistaa. Kyllä, juuri näin, yhteistyöllä. Kiitos.